kaksi pointtia, että teidän argumentit johtaa siihen, että tulevaisuus muutaman vuosikymmenen sisällä näyttää aika uhkaavalta ja voisi vetää sen johtopäätöksen, että kun väestönkasvu ja ilmastonmuutos törmäävät toisiinsa liittyen sitten suureen vesipulaan tietyillä alueilla, maatalouden elinehtojen vähenemiseen ja työttömyyteen. Saatko lisätä tulojen kanssa? Niin, tämä johtaa noin 2070-luvulla tapahtuu globaalinen Ranskan vallankumous. 2070? Jos näin mennään. Itse mä en kaikilta osin usko tähän, mutta että mä vedin oman johtopäätökseni siitä, mistä te puhutte. Siitähän tuonne. Mutta on sun mielestä hyvä juttu. Onko hyvä juttu sinun mielestä tämä? Minkä Ranskan vallankumous. Mikä on tämä? Ranskan vallankumous, tuleva vallankumous. No se, mä käytän sitä esimerkkinä, siis yksi seikka, mikä nyt lyö leiman saattaa. Talot on tietysti tuloilla jatkuva kasvu. Tässä viitattiin siihen, että Yhdysvaltain keskiluokan tulot eivät ole tuota 10 vuoden sisällä. 30 vuotta. Pidempänäkin aikavälillä. Se kuuluu sen 1% tulot on nousseet 30% 10 vuotta. Mä käytän tätä esimerkkinä, se ei onneksi Suomessa toteudu ihan tällä tavalla. Se menee aika tavalla läpi. Niin Oxfamin mukaan siis maailman rahat jakautuu siten, että siihen linja-autoon mahtuu ne ihmiset, jotka omistaa sen verran, mitä ne loput, jotka ei mahdu siihen linja-autoon. Maria, hei, 85 perhettä. Niin. On se. Niin, että ehkä se on, se on kaksikerroksinen linja, että oliko se Oxfam? Mutta siinä on tärkeää ottaa tulot ja varallisuus, niin. Eli tuloissa on. Ei ole ihan noin jyrkkää. Niin, paradoksi, joo. Että tietyllä tavalla se paradoksi tulee myös siitä, joo, että okei, jos se, ne tulot tulisikin sitten kaiken tämän muun kansan käyttöön. Niin, mutta miten ne saataisiin? Niin, tai oletetaan, että näin tapahtuu, niin mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa valtavaa kulutuksen ja investointien lisääntymistä. Eli tämä resurssien käyttö, ilmastonmuutokset, kaikki ottaa niin kuin valtavan askeleen huonompaan suuntaan. Eli sanoisin, että tässä on niin kuin tämä tulonjaon resurssien käytön, eli sen vaikka ilmastonmuutoksen ja sitten tasa-arvo ja kulutuksen niin välillä on aito ristiriita. Mitä tasaisemmin tulot on jakautunut, niin sitä vaikeammaksi menee sen resurssien käytön problematiikka. Tämä on se surullinen asia. Että siinä on tavallaan jotain hyvääkin, en että on jakautunut. Ei, vaan tarkoitan sitä, että jos ne tulot todella jakautuisi tasan, kaikki olisi täsmälleen samaa. Niin silloin me kaikki kulutettaisiin olennaisesti enemmän. Mutta semmoisessa tilanteessa me ei koskaan tulla olemaan. Ei tulla. Eikö tämä naisten tasa-arvo niin voisi olla positiivinen asia, jos ajatellaan niin globaalisti asiaa, eli myös väestön kasvua, että koko maailmanlaajuisesti. Naisten koulutus on se pääkeino. Naisten koulutus. Tyttöjen koulutus. Niin, se on niin semmoinen. Mutta kyllähän se osoittaa myös, että tulojako niissä maissa, joissa naiset on tasa-arvoisempia, niin tuloerot ei ole niin suuria kuin, kuin muualla. Et siinä mielessä niin se on, on myös taloudellisesti hyvä asia. Onhan se terveydenhuollon saamista, että Afrikassa 25-vuotiaalla naisella voi olla jo 5 lasta. Ja se johtuu siitä, että ei ole mahdollisuutta terveydenhuoltoon. Me puhuttiin tästä nyt, siis päästiin tähän kohtaan, että nyt ne rahat on jakautunut ja varallisuus siis hyvin tavallaan epäreilusti. Mutta mua mietityttää sellainen asia, kun nythän Suomeen tuli valtava tulva pakolaisia, niin
voiko olla niin, että maapallolla alueet on jotenkin jaettu nyt epäreilusti? Pitäisikö kaikilla olla oikeus päästä liikkumaan paikasta toiseen? Tämä nyt ehkä tulee vähän ennalta sovitusta poiketen tällainen kysymys, mutta onko teillä ideoita sen, että kenelle tämä maapallo kuuluu ja kenellä on lupa olla ja missä ja tehdä mitä? Tavallaan erittäin hankala kysymys, koska maailma on kuitenkin niin kuin jakautunut valtioon ja siellä on maan kansalaisuudet. Ja se keskeinen asia siinä valtiossa on se, että siellä kerätään veroja ja sitten jaetaan niitä tuloja, mitä ikinä. Jos me tavallaan mentäisiin semmoiseen maailmaan, missä ei ole mitään rajoja, ja sitten saman tien siinä loppuu se verojenkin kerääminen. Ei meillä ole mitään enää se. Eikö koko maapallolta voi kerätä veroja? Mistä löytyy semmoinen järjestelmä? Tai... Eikö tämä teknologia kehitä koko ajan? Vai sanotaan, että se ongelma on siinä, että meillä ei niinku EU-tasollakaan ole sitä auktoriteettia. Mutta siitä on keskustelua. Ihmeessä voisi olla maailmantasolla semmoinen auktoriteetti. Tämä on niinku voi vielä tulla, mutta 200-300 vuoden kuluttua, jos me pysytään hengissä. Venäjä on hyvä esimerkki siitä, kuinka valtava isoa aluetta on vaikea hallita. Mutta tiukalla autoritäärisellä johtajallahan on se vallan avain olemassa. Ei riitä. Mitä siellä tulee tapahtumaan sun mielestä? Toivottavasti Putin pysyy vallassa, koska vaihtoehdot on vähän huonompi. Oh my. Venäjältä ja on viikon kuullut, miten Putin on kehuttu niin, että korvat sauvaa vielä. Siellä Venäjällä? Venäjällä. Niin, tietenkin. Niin. Se on hyvin tyytyväisiä johtajia. Niin. Ei kaikki varmasti. Ei kaikki, mutta se on ihan selvä. Annetaan Tarjalle puheenvuoro. Mä olin Venäjällä tekemässä silloin kylmän sodan loppumisen jälkeen niin kuin tutkimusta tästä sotateollisuuden murroksesta. Ja silloin oli just semmoinen, että siellä oli täys kaos ja korruptio, lapsiprostituutio, narkomyynti ja kaikki tämmöinen. Muistan, kun mä opetin sitten nuorille sosiologeille Venäjällä sosiologiaa, niin ne sanoi kaikki, että heidän mielestään demokratia on yhtä kuin kaos. Ja mä luulen, että siinä niin kuin heti sen kylmän sodan tai Neuvostoliiton romahtamisen jälkeen se kaos, joka syntyi, niin se on ollut venäläiselle niin kova paikka, kun aikaisemmin oli kuitenkin järjestys. Et sitten yhtäkkiä se ajatus siitä, että se, joka pystyy pitämään järjestyksen, niin se on niinku vallassa. Joo. Ja sitten siinä tulee kaikki propaganda ja muut avuksi, mutta et se periaate on... Kansoja on 158, niin kun siellä on uskontoja 5, niin siinä että se hallintometodi täytyy olla ihan erilaisia kuin Suomessa. Mutta jos katsotaan esimerkiksi, miten Irakissa käytiin, kun sinne yritettiin vientitavarana viedä demokratiaa tai Afganistanissa, niin tämä demokratian pommittaminen ihmisten päälle aivan tyhjästi, se ei kerta kaikkia ole. Ja samoin Venäjähän kävi samoin. Ja se on just se, että sä voit tuoda Venäjää, niin kun, demokratiaa niin valmiina tuotteena ja tarjota sitä ja sanoa, nyt teillä on demokratia ja pääsette vaaleissa äänestämään jonnekin heimoyhteiskuntaan, jolla ei ole mitään käsitystä. Miten se. Sama oli silloin Venäjällä, sehän oli ihan kaoottinen se tilanne, kun oli kuitenkin, että kaikki omisti yhdessä koko maan ja sitten jaettiin näitä kansan osakkeita. Niin nehän sitten nopeasti johtajat osti pois ja kukaan ei tiennyt, mitä se tarkoittaa ja kauheasti protesteja siitä, että kuinka nyt petettiin ihmisiä sitten. Ei ole mitään merkitystä. Meillä on Tarja Halonen useampaa kertaa muistutti Putinille, että teidän pitäisi aloittaa siis oikeuslaitoksesta, että se tulee kuntoon. Niin se on hyvä pohja, eikä puhuta demokratiasta lainakäsitteenä ennen sitä. No mä en kyllä ole huolissani Venäjästä. Mä kuuntelin jatkuvasti niitä Venäjän keskusteluohjelmia ja musta se ei ole demokratian eikä maailman rauhan uhka. Et annetaan Venäjän ihan rauhassa elää omalla tavallaan ja eikä sen rajoille mennä. Tai sitten tänä iltana lähdetään avaihtoisten jälkeen. Nato-juhteen kanssa. Ari, meillä saattaa sanoa jotain. Minun olisi pakko ottaa väliin. Minun mielestä on aika epämiellyttävä sanoa, että annetaan niiden elää omalla tavallaan. Se on maa, joka sortaa esimerkiksi vähemmistökansalaisuuksia tosi vastenmielisellä tavalla. En minä haluaisi niiden tehdä sitä omalla tavallaan. Anna esimerkki. Mikä tahansa suomalaisuuksilainen pienkansa
on koko ajan poljettuna ja niille ei anneta mahdollisuuksia. Ajaa joku mansit esimerkiksi. Ei se ihan pidä paikkaa. Ei pidä, toi on propagandisti. En mä ole propagandisti lainkaan, mä tunnen niitä. Niin mäkin tunnen. Mua tökkii kyllä se siellä, toisin ajattelijat tapetaan. No ei sitä sitä niin. Sitä on vaan niiden elää omalla tavalla. Ei, no, ei meidän ole pakko olla samaa mieltä. Ei ole kukaan laittaa. Joku voi antaa siellä ihan rauhassa olla mitä mieltä tahansa. Vähän perspektiiviä tähän. Mä olen nyt elänyt sen ajan, kun puhuttiin mustalaisista ja homous oli rikos tai sairaus. Ei siitä pitkä aika ole muistakaan nyt, sen takia ei kannata lähteä niin hirveän kriittisesti tuomitsemaan muita. Saanko puhua nyt, kun olen merkinnyt, kun se toinen, mä puhun muutenkin. Mä palaan siihen ydinvoimien juttuun. Mun mielestä ihminen ei ole viisas, mutta se on helvetin naivi. Ja jos ajatellaan, että esimerkiksi sä puhuit jotain yli 100 maita, joilla ei ole sillä. No, USA on yksi maa, Venäjä toinen, kaksi maata. Sitten puhutaan demokratiasta. Missä on se demokratia, että USA tai joku tai muuta maata voi päättää, että sä puhuit, että se on laillista pitää. Mistä se laji tulee? Ne leikki siis Jumalaa, ei ole mitään demokratiaa. Jos olisi edes vähän demokratiaa, nämä sataset maat päättää, että ei saa olla ydinaseita USA:ssa eikä Venäjä. No, tähän voi lisää aktuaalitietoa, että miten voi uskoa mihinkään semmoisesta, kun USA itse omassa maassa ei pysty edes luoda lajia, joka vähentää tämä ihmistappaminen omassa maassa, eli nämä aseet. Miten, kuinka näin pitää olla, että usko, että kun sä sanoit jotain, että se on 1000 kertaa enemmän kuin tarvitaan, kun tuo koko tämä maapallo. Ja sitten jos otetaan ihan nämä luvut tähän, eli Kiinan, Intian, Pakistanin ja kaikkien näiden ydinasemaiden väestö on jo, taitaa olla enemmistö. Eli vaikka niitä on vähän maita, niin kuitenkin väestömäärällä mitattuna se on valtava suuri osa ihmiskunnasta. Siitä voi mitata sitten se 5. Ja Tarjalle puheenvuoro. Mutta siinä tapahtui silloin, kun tämä ydinsulkusopimus toisin sanoen se, että viidelle maalle annettiin oikeus pitää ydinaseita, niin silloin oli semmoinen ajatelmalli, että muuten ei saada sitä ydinsulkusopimusta aikaan, vaan sitten ydinaseet leviää kaikkialle. Ja sen takia siinä tehtiin erittäin epäoikeudenmukainen. Siis se on ihan, jos tänä päivänä katsoo sitä, että se on ihan absurdi, että viidelle maalle annetaan oikeus pitää ydinaseita, kun kellään muulla ei periaatteessa saa olla. Esimerkiksi biologisissa aseissa ja kemiallisissa aseissa niin se on kaikilta kielletty. Ja nyt pyritään siihen, että ajatus siitä, että tulisi tämmöinen ydinaseiden kieltosopimus, niin se ei välttämättä merkitse sitä, että ydinasevaltiot luopuu ydinaseista, mutta se merkitsee sitä, että niistä tulee laittomia. Ja silloin YK:lla ja muilla on paremmat mahdollisuudet tehdä jotain. Tämä on kosmetiikka, koska yksi pommikin riittää, että jos joku paino nappia, sitten alkaa. Ilman muuta. Maailmaa. Ja siis se, mikä on tässä noussut esille, kun nyt keskustellaan näistä ydinasekieltosopimuksista, on se, että on hirveästi onnettomuuksia ollut tilanteita. Siis on olemassa sellainen filmi, joka on tehty, että mies, joka pelasti maailman. Ja se on sellainen tilanne, jossa tavallaan tietokoneet antaa viestin, että, ja tämä on todellinen tilanne 60-luvulta, tietokoneet antaa viestin, että amerikkalaisia ydinaseita on tulossa Venäjälle. Ja tämä, joka on vastuussa tästä komandokeskuksesta, niin hän joutuu 11 sekunnin aikana tekemään sen päätöksen, onko tämä virhe vai lähettääkö hän takaisin omat ydinaseet. Ja siinä sitten hän päättää, että se oli virhe. Mutta siis hän itse asiassa on siis olemassa mies, hän elää vielä Venäjällä, joka on pelastanut maailman aidosti, siis siinä tilanteessa, jossa
Ja nämä tämmöiset katastrofitilanteet on ollut yllättävän yleisiä, että kun Amerikassa nyt on tutkittu, että miten paljon onnettomuuksia olisi voinut sattua. On joku semmoinen tilanne, jossa Pohjois-Karolinan yllä niin tämmöinen pommikone, jossa oli 4 ydinasetta, niin putosi maahan. Ja sitten siellä oli yksi venttiili, joka ei toiminut, ja sen takia nämä pommit ei sitten lauennut. Tällaisia, niin kuin, myös siinä kun ydinaseita on paljon, niitä lisääntyy Pohjois-Koreaan ja muihin maihin, niin siellä on myös näiden onnettomuuksien riski lisääntyy. Se on vaan se, että tulee niin kuin sota tai joku päättää jotain, vaan että ne voi ihan kun ne kiertää tuolla, niin ihan automaattisesti johtaa katastrofiin. Sitten on tärkeää, minkälaisia ihmisiä pitää sormilla. Niin, ja jos on 11 sekuntia aika, mutta Ari. Joo, saisi tehdä tarjolla ihan tarkentavan kysymyksen. Vielä tästä ydinaseiden laittomuudesta. Siis nyt mä vaan sitä mietin, että kuitenkin näillä mailla on niin veto-oikeus turvallisuusneuvostosta. Niin mitä se laiton, siis se päätös siitä laittomuudesta niin käytännössä voisi tarkoittaa siinä? No, meillähän on olemassa tämmöinen laki siitä, että biologiset aseet on laittomia ja kemialliset aseet on laittomia, mutta ei ole lakia siitä, että ydinaseet olisi laittomia. Ja se antaa niin kuin kaikille niille 190 maalle, joilla ei ole ydinaseita, niin mahdollisuuden niin kuin painostaa. Ja tavallaan se on niin kuin poliittinen painostuskeino. Ja sitten YK voi tältä pohjalta tietenkin sitten aloittaa neuvotteluja. Ja tällä hetkellä on sellainen mielenkiintoinen tilanne, että Tyynessä valtameressä on tämmöiset pienet Marshall-saaret, jotka on olleet ydinaseiden kokeiden kohteena. Ja he ovat nyt haastaneet tähän kansainväliseen rikosoikeuteen kaikki 9 ydinaseellista valtiota siitä, että se on ollut rikos ihmiskuntaa kohtaan. Ja se voi olla, että jos ydinaseet olisivat laittomia, niin silloin tämmöinen tavallaan mikä tämä oikeudenkäynti saisi niin kuin tuomion. Vaatisiko se kuitenkin, että nämä turvaneuvoston jäsenet hyväksyvät sen lain? Ei, eihän se vaadi. Se YK:n yleiskokous voi hyväksyä sen 2/3 enemmistöä. Silloin se on lakiin verran? Kyllä. Saanko kysyä sen ydinkysymys? Eli kuka tai ketkä voi siis ottaa se oikeus päättää, mitä on laitonta? No, onko se niin, ne on ne, jotka tulkitsee sitä kansainvälistä humanitaarista oikeutta. Et ne juristit ja siinähän on sitten olemassa instituutiot, jotka tekee sen. Ja joskus 1996 oli ensimmäinen tämmöinen vaihe, jossa nämä humanitaariset kansainväliset oikeudet, meillähän on Koskeniemi on yksi näistä, niin teki semmoisen päätöksen, että ydinaseiden käyttö ja käytöllä uhkaaminen on laitonta. Et niin pitkällä ollaan, että se on jo periaatteessa laitonta, mutta sitten toisaalta niin siinä on vielä semmoinen pykälä, että ydinaseita saa käyttää silloin, jos oma valtio on uhattuna itsepuolustukseen. Ja nythän sitten esimerkiksi USA ja muut sitten käyttää tätä hyväkseen, että on vielä tämmöinen mahdollisuus. Ja heillä on sotilasopissa se, että jos valtio on joskus uhattuna, niin he on valmiita itse ensiksi käyttämään ydinaseita. Nyt puhuttiin globalisaatioa aika paljon. Olisi totta kai tämä voi olla utopia, tämäkin, mutta se on kuitenkin vain osa tämän planeetan maista, joka on ollut mukana siinä päällä. Että jos puhutaan globalisaatiosta, siihen on matkaa, siihen niin on. Globaalien demokratian on. Että kaikki maat tässä planeetalla. Silloin voisi olla aivan selvinnyt. Ja sitten kun nämä ydinasevaltiot väittää, että heidän turvallisuutensa vaatii sitä, niin sit on mun mielestä oikein kysyä, että onko Suomessa, jolla ei ole ydinaseita, niin onko meidän turvallisuutemme huonompi kuin amerikkalaisten, joilla on ydinaseita? Oliko se YK, joka myös luvaa näille 5:lle? Joo, se oli kansainvälinen sopimus, jonka YK hyväksyi. Silloin se on hyväksytty 70. Se oli, tarkoitus oli rajoittaa ydinaseiden leviämistä, koska pelättiin, että sitten monella muullakin maalla on. Ja sitten nämä 5, joille jo oli ydinaseita, niin ne ei tietenkään luopuneet niistä.
Että et siinä sitten jouduttiin tekemään tämmöinen kompromissi, mikä oli tietenkin väärin siihen aikaan. Niin. Saanko vaan yhden jutun? Tämä on äärimmäisen vaarallinen asia edes puhua, mutta jos ajatellaan näitä terroristeja ja äärimmäisihmisiä, kuinka kauan kestää, että kun tai se äärimmäisen hyvä idea, että pommittaa ydinlaitoksia? Ajatellaan. Se ei ole vain pommi. Meillä on siis ydinlaitoksia. Se on hirveän hyvä kysymys. Ja mä olin puolustusvaliokunnassa 2005 eduskunnassa ja silloin oli just tämä kysymys, että oli ollut tämä World Trade Centerin pommitus ja silloin nousi esille se, että mitä tapahtuu silloin, jos terroristit päättää pommittaa ydinlaitoksia. Ja siinä esimerkiksi Suomessa todettiin, että kaikki katot oli suojattomia ja niitä sitten vahvistettiin, että tavallaan niin kuin yhtäkkiä jouduttiin katsoa, että aikaisemmin oli piikkilanka-aidat ja vartijat ja muut, ja ettei ydinlaitoksiin päässyt, vaikka sinne kuitenkin nunnakin on päässyt. Mutta se, mikä oli hirveän heikko kohta, oli just nämä kattorakenteet, ja niitä on nyt sitten, onko ne toimivia vai ei, en tiedä. Mutta se on hirveän houkutteleva asia, jos ajattelet World Trade Centeria, jonne lähetettiin pommikoneen niin ydinlaitokseen, niin Se ei ole niin kuin ydinpommi. Niin, siis miten paljon on ilmaonnettomuuksia nyt jo tapahtunut muutenkin, että noita lentokoneita pommitettu alas, niin no, mutta kyllä. Ei puhuta tästä, kun se ei ollut ulkopuolella, että joku rakenteet on niin hyvät, että ei niihin. Kyllä se on huomioitu. Sä pyysit puheenvuoron. Joo, amerikkalaisen pragmaattisen filosofisen koulukunnan mukaan asiat eivät ole sinänsä hyviä vaan pahoja, vaan seuraukset, minkälaisia ovat seuraukset. Ja voitaisiin kyllä väittää, että ydinaseen tasapaino takaa sen, että maailmansotia ei enää synny. Mutta se on aivan totta, kyllä mihin viitattiin, että siis terroristien haltuun joutuvat ydinasevaihteet. Tai geniaaliset. Ongelma heillä on se, niiden siirtäminen eri paikkoihin, koska ydinpommia tai ydinräjähdettä ei nyt rajoihin helposti kuljeteta, mutta tämä on se todellinen vaara. Isoa ydinsotaa ei synny. Tästä ollaan tällä hetkellä aika eri mieltä. Amerikkalainen entinen puolustusministeri William Perry on juuri kirjoittanut sellaisen kirjan, jossa hän on ehkä maailman kuitenkin erikoisin asiantuntija tällä alalla, jossa hän sanoi, että me ollaan maailmanlaajuisen ydinsodan reunalla. Kyllä näkisin myös tuossa vähän yhden tarjan, että jos mä ajattelen vaikka Pakistania ja sen taloutta ja maata, niin sehän on niin kuin lähes romahtanut yhteiskunta. Sitä nyt jotenkin pidetään koossa, siis armeijan voimin, mutta amerikkalaiset vartioyhdistelmät. Kyllä todella on niin kuin huonossa tilanteessa. Täysin resurssit ylikäytetty, ihmisille ei ole mitään toivoakaan mistään paremmasta. Että mun mielestä siinä on jo kandidaatti. Ja siinä on Intia ja Pakistanin välinen ydinsota on ehkä se, josta on eniten, niin kuin, ollaan eniten huolissaan. Sitten Venäjä on sanonut tässä nyt tämän Ukrainan kriisin aikana, että he voisivat kuvitella käyttävänsä ydinaseita tämän niin kuin kriisin pienentämiseen. Että tavallaan, että jos he käyttää ydinaseita, niin sitten kriisi. Kuka on sanonut? Tämä on Venäjän. Mä haluan. Minä haluan. Tämä kertoo Venäjän sotilasopissa on sellainen ajatus ydinaseiden käytöstä, niin kutsuttuun deeskalaatioon. Toisin sanoen, että jos kriisi syntyy, niin he voisivat kuvitella käyttävänsä ydinaseita sillä lailla, että vastustaja ei hyökkää. Tällaisia niin kuin ajatuksia on olemassa. Ja voisiko joku Turkin kanssa oleva krähinä olla? No, joo, voisi olla. Ja NATO on nythän on vaadittu. Natolla on nyt
huippukokous kesäkuussa ja amerikkalaiset on vaatinut, että nyt Naton täytyy tuoda niin kuin ydinaseet enemmän esille ja täytyy niin kuin korostaa sitä, että ydinaseet on nähtävillä ja Euroopassa läsnä, että tavallaan sillä pelotellaan Venäjää, että se, tavallaan se ydinasetasapaino nyt se vähitellen hivuttautuu ylöspäin, mutta että se tasapaino kuitenkin löytyisi sieltä. Saanko tähän todeta, että ydinase uhka on instrumentti, josta molemmat osapuolet. Totta kai. Lavrov on sanonut, että myös lännen vastuulliset johtajat ymmärtävät, että ydinaseita ei käytetä. Joo. Ja nyt mä halusin Otsolle kysyä, että tiedätkö, kuka on Moskovan pormestari kansallisuudelta? Hän on Mansi. No se ei. Sabiakin on Mansi. Se ei vielä Manseja se on 11 000. Tiedätkö, kuka on Venäjän puolustusministeri? Sun on ihan turha lähteä tuolle linjalle, että sä löydät yhden Mansi. Puolustusministeri on Soiku, mä puhun siitä, mitä tehdään. Kuvalainen 300. Siitä, mitä tehdään siellä öljykentillä. Sitä sä et saa puhuttua pois yhtään millään. Hei, se on iso vaihe siellä tapahtumapallon käytössä. Tapani olet. Joo, mä haluaisin palata tuohon, kun puhuttiin siitä ydinasetta ja ydinsodan mahdollisuudesta. Että eikö me tänä päivänä katsota sitä aika paljon niin kuin omasta näkökulmasta ja tästä paikasta, että me eletään Helsingissä nyt, meillä on mukavat olot, eihän tässä mitään ydinsotaa tarvitse. 50 vuoden päästä kuitenkin ilmaston ääriilmiöt on mennyt siihen, että suuri osa maapallosta on asumatonta. Tämä pieni pakolaisvirta, mitä me ollaan nyt nähty, sitä ei kukaan muista, kun tänne on miljardia pakolaisia liikenteessä maailmassa. Niin sellaisessa tilanteessa, kun valtiot taistelevat olemassaolostaan siitä, että ei jää yksikään heidän kansalaisistaan henki, niin sitten tulee aivan uuteen perspektiivin nämä ydinaseet, jotka heillä on käytettävissä. Tämä oli semmoinen, että sä veit jalat mun suusta, koska mä, siis oikeasti niin, siis meillä jokaisella on se oma näkökulma. Ja totta kai me suomalaiset katsomme täältä suomalaisesta näkökulmasta. Ja maailmanloppu asiasta, kun mä oon kertonut, että mulla on se seuraava teema, niin todella moni on kertonut, että me eletään jo omalla kohdalla niin kuin sitä saatua lisäaikaa, että se on ollut sairaus tai joku muu tällainen asia, hyvin omakohtainen asia. Et, mä myös uskon, että ihminen pystyy tekemään ihan mitä tahansa, ja se 11 sekuntia, kun joku katsoo, hätääntyy kellosta kääntöön, 10 sekuntin varmuuden vuoksi painan, niin sitten se on jo...